Terve, kato kun tänne on tehty lehtitöitä hirveästi tänne ja yksi päivä siivosin tuon autotallinkin ton sisälyksen tosta ja sitten ton polkupyörän tuossa kaapapyöräksi korjasi ja yksi nuopari laittoi sen vielä ilmoon siihen polkupyörän ja vaikka minkälaista kuule homma joutuu tekemään. Ei pese helpalla, kun mä oon 2 kertaa käynyt kirkollakin polkupyörällä tätä väliä ajanut ja kaiken näköistä hommaa on tehnyt, voi herra isä. Kyllä on hiki lentänyt, eilenkin vessat tässä jumalata ajoja. Ja nyt paistaa aurinko vielä. Niin tuolla näköjään paistoo aurinko, niin minä näytän sisätilasta. Niin. Ja kiikukki vielä, missä pesee, ettei silmätti paha piasta aina. Perkele. Kaikki homma sitä ollaan tehty. Huhhuh. No hellettä.